enää kirjoittaa sitä, mistä me keskusteltiin ihan loppuun, niin että mainitsisin nyt tässä kysymys köyhyyden lisääntymisestä, joka ilmeisesti tulee olemaan, jota tulee tapahtumaan tämän uuden hallituksen aikana. Ja toisaalta on todettu tiettyjä seikkoja, ei ainoastaan se kuuluisa 700 000 tai jotakin, jotka on suhteellisen köyhyyden alapuolella, vaan myöskin on pari muuta selvitystä valmistunut keväällä. Yksi oli Euroopan sosiaalisten oikeuksien komitean, eli Euroopan neuvoston elimen huomautukset sen johdosta, miten Suomi oli rikkonut Euroopan sosiaalista peruskirjaa. Siinä lähdettiin myös tietysti suhteellisen köyhyyden mittareista ja verrattiin sitä perusturvan, yksittäisten perusturvaetuuksien, mutta toisin kuin hallitus vastasi, niin myös tietyssä määrin perusturvaetuuksien kokonaisuuteen. Ja sen perusteella, jos nyt toimeentulotuki meillä on alle 500 perusosaltaan ja jos siinä välttämättä joutuu yleensä hakemaan asumistukea kuitenkin, jotta sen saisi. Jos puhutaan, että siitä meidän alimmat perusturvaetuudet on jossakin 600-700 euroa korvissa, niin tämä taso, jota tämän sopimusrikkomuksen kysymys olisi ihmisoikeussopimuksesta korjaaminen, että esimerkiksi korotusta tuonne, oliko se 940 euroa, jos mä oikein muistan, siis aikamoista tasokorotusta. Toinen merkittävä selvitys, joka tehtiin keväällä oli THL:n lakisääteinen nelivuotisselvitys perusturvan riittävyydestä, jossa otettiin vähän eri mittareilla, arvioitiin köyhyyttä. Siellä oli muun muassa tehty tällaisia ostoskoreja, tutkittu sellaista kulutustasoa, jota voi pitää säällisenä tämänhetkisessä yhteiskunnassa, ja siellä tultiin siihen tuloksesta, oli millä perusturvaetuuksia ollaan jossakin 71%. Se oli, mä en muista mitä siihen oli juuri nimenomaan yhdistetty, mutta kuitenkin siitä, mikä olisi kohtuullinen kulutustaso, ja kohtuullinen kulutustaso ei tässä tarkoita keskimääräistä suomalaista kulutustasoa suinkaan, vaan sen tyyppisillä asioilla mitattuna kuin onko ruokaa, lääkkeitä ja jääkaappi, kenties jopa tietokone nykyään. Se kuukausittaista kulutuksesta tästä laskettiin. Ja mä luen tämän viestin, joka liittyy köyhyyteen. Heippa, tässä pieni tervehdys. Köyhyystutkijana uutta hallitusohjelmaa on lukenut pelonsekaisin tunteen. Ensimmäinen kysymys on ollut, että mistä valtiovarainministeriö ylipäätään on saanut näin valtavat sopeutustarpeet, kun taloustieteellinen tutkimus on pitkälti toista mieltä. Toisena on pitänyt ihmetellä sitä, miksi on sopeutus päätetty tehdä niin lyhyellä aikavälillä, ja kolmantena on pohtinut, että jos sopeutusta täytyy ylipäätään tällaisessa taloustilanteessa tehdä, niin millä ihmeellä hyvinvointivaltiossa taakka säästöistä isketään jo valmiiksi heikoimmassa asemassa oleville ihmisille. Hallituksemme elää selkeästi vahva oikeistokonservatiivinen trickle down-efektin palvonta. Ajatellaan, että hyvinvointi ikään kuin valuu huono-osaisimmille yhteiskunnan huipulta. Riittää, että hyväosaista huolehditaan ja loppu hoituu kuin itsestään. Efekti on todistettu toimimattomasti lukuisin eri tutkimuksiin. Suomalaisten suuri enemmistö voi hyvin siinä, missä osa ihmisistä putoaa täysin yhteiskunnan reunoille, erilaisiin huono-osaisuuden notkelmiin. Nämä notkelmat ovat Suomen tulevaisuutta jatkossakin, jos yhteiskunta ei uskalleta uudistaa heikoimmassa asemassa olevien asemaa parantamalla. Sosiaaliturvan indeksien leikkaukset kasvattavat tuloeroja, pienituloisuusastetta, lapsiköyhyysastetta ja vanhuusköyhyysastetta. Työttömiin sattuu, sivistyksestä ja opetuksesta karsitaan rankalla kädellä ja käytettävissä olevat tulot pienenevät sekä prosentuaalisesti että absoluuttisesti eniten eläkeläisiltä. Suuri kysymys tässä lienee, että mitä oppimme 1990-luvun lamasta. Hallitusta katsoessa tulee ajatus, että emme juuri mitään. Se on huolestuttava ajatus. Kaikessa sopeutussinnossa hallitus saattaa tyrehdyttää pienimmänkin orastavan kasvun. Nyt jos koskaan on aika vahvalle oppositiopolitiikalle sille, että leikkauksille tarjotaan jatkuvasti vaihtoehtoja.
Tarvitsemme aktiivista haastoa kansalaisyhteiskunnasta ja vahvaa ääntä heikoimman puolesta. Tehdään tämä yhdessä. Terveisin Maria Ohisalo, köyhyystutkija Itä-Suomen yliopistolta ja Helsingistä. Hän oli tuli vihreiden ehdokkaana viime vaaleissa. Tällainen puheenvuoro.